Mulla on tänään teille hauska tämmönen muutama sekunnin mittainen tarina. Ja mun on ihan pakko kertoa tää, koska mua ärsyttää, jos mä en kerro ja mä vielä muistan sen niin elävästi. Eli tänään kävin isäni kanssa kaupoilla. Käytiin Tokmannilla ja kaikki kiva, ostin uusia tyynyjä ja kaikkea tämmöistä muuta pikkuselää. Ja sitten mä lähdin käymään semmoisessa monitavarakaupassa, missä on niinku ruokaa ja ihan kaikkea. Se oli vähän niin kuin Prisma, mutta ei kuitenkaan. Nyt lähde ehkä ihan doksaa itteni kuitenkaan. Tosi ei sillä kyllä mitään väliä ole. Kävin Minimonissa, vittu. Ja jos joku ei tiedä millainen paikka se on, niin se on semmoinen pitkä halli periaatteessa. Se on periaatteessa kokonainen halli. Semmoinen kunnon keilahalli, se mesta. Ja siinä on tosi pitkä käytävä, ennen kuin sä pääset sinne kauppaan itseensä. Se on sellainen alkokisla perällä ja kaikkea tuosta muut paskaa, mutta kuitenkin. Oltiin menossa vaan sinne Minimonin puolelle niin sanotusti. Niin vittu. Mä kävelin ihan muina miehinä, mulla oli puhelin kädessä silleen niin kuin kaikilla teineillä. Miten pitää sitä vittu niin kuin näin? Jotenkin mä en tiedä, miten mä voisin niin kuin havainnollistaa, tai kun mä pidän mun omaa puhelinta tällä hetkellä. Mutta kuitenkin. Ja sit mä tunnen mun peukalon päällä jotakin. Sitten mä olin vaan silleen, että mä ajattelin, että se oli mun hius tai joku muu vastaava, koska mun tippui hiuksia koko ajan, en tiedä miksi. Varmaan kuolen kohta saatana. Niin Sitten päätin fiksuna sitten vilkaista vähän, että mikä saatana siinä sormilla on. Niin siinä mun sormen päällä, siis mun peukalon päällä, oli apauttiarallaan tommittainen ampiainen chillaamassa. Ja jumalauta, että se käytävä muuten kaikui kuin meikäläinen karjas. Siis mä en ole varmaan koskaan ollut niin lähellä niin kuin kosketuksessa ampiaisen kanssa. Onneksi sitten siinä ei käynyt mitään, mä vaan ravistelin sen vittu ja hän ei päättänyt minua pistää, josta olen oikein tyytyväinen. Mutta voin sanoa, että pikkuslaakki tuli, että vittu, että jännitti lähteä pihalle sieltä sitten siinä jossain vaiheessa. Mä olin vaan silleen, että ei vittu, varmaan tulee joku seuraava ampiainen seuraavaksi silmään tai jotain. Mutta semmoinen ampiaistarina tällä kertaa. Vittu.